Terve. Siis nyt ollaan tässä Aivanilla ja kerron pikkusen asioita, että miten me tehdään venesuunnittelua täällä. Ja oikeastaan voitaisiin aloittaa ihan alusta, että aika usein meillä ensimmäinen vaihe on, että asiakkaan kanssa kartoitetaan käyttäjä, käyttöprofiili, geologinen lokaatio, missä venettä tullaan käyttämään ja venetyyppiä. Ja sitten me lähdetään siitä tekemään aika paljon skissailua, tehdään paperille piirretään paljon malleja, haetaan sieltä sitä ensimmäistä fiilistä, mutta todella nopeasti siirrytään saman tien 3D-suunnitteluun. Ja 3D-suunnittelu meille oikeastaan on tosi tärkeää siinä, että me tiedetään saman tien alusta saakka, että kaikki mitat toimii. Kaikki perusmassat on olemassa oikein, se näyttää oikealle, mutta myöskin ihmiset mahtuu sisälle. Että veneessä poiketen autosta on sellainen ero, että kaikki ulkopinnat on myöskin käveltäviä pintoja, eli meidän kannet, mitkä taas olisi, ajatellaan vaikka autossa konepelti, niin meillä se onkin kansi, jonka päälle ihminen kävelee ja sen alla on suoraan hytti, jonka kattona se kansi toimii. Ja nämä kaikki pitää saada balanssiin, että niillä pystytään liikkumaan, mutta samaan aikaan niiden pitää olla kauniin näköisiä. X on erottaa oikeastaan tällä hetkellä muistaa meidän alumiinirunko ja miten se on tehty. Tähän me lähdettiin tekemään ihan uuden tyyppistä stringerijärjestelmää ja miten se on tehty. Ja me ollaan todella tyytyväisiä, miten se toimii, miten jäykkä se on, mutta myöskin, että miten helposti me pystytään rakentamaan se. Että me pystytään pitämään laatu todella hyvällä tasolla. Tämmöisiä asioita me joudutaan koko ajan suunnittelemaan, kun me tehdään venettä. Me lasketaan painopisteen paikkoja, miten monta prosenttia se on vesilinjan pituudesta. Työkalu, jota me tehdään myöskin, on niin sanottu mockup, eli samaan aikaan me tehdään tietokoneella töitä, niin me tehdään myöskin yksi yhteen fyysinen kappale siitä asiasta, jos me voidaan tarkistaa mittoja. XOS on tosi tärkeää, totta kai kuskin paikka ja siihen ergonomiaan me ollaan käytetty tosi paljon aikaa. Ja oikeastaan tämä perus ergonomia homma, mikä meillä alkaa, niin on kovan kelin ajo, jolloin sulla on jalat maassa ja sukot tukeva asento ratista. Tästä pitää katsoa, että kaikkialla on hyvä näkyvyys ja pystyy ajamaan. Sen jälkeen meillä on totta kai tämä ihan perus ergonomia-asia, eli otetaan penkki alas ja istualta ajetaan ja pystytään ajamaan. Tämä on hyvin normaali asia. Mutta sen jälkeen totta kai, koska meillä on iso kattoluukku XO-mallissa, niin meillä on vielä kolmas vaihtoehto. Eli me pystytään tekemään tästä kääntämään lattialle, jolloin me pystytään ajamaan myöskin pää ulkona. Ja tämä on myös tosi mukava ajoasento. Siinä vaiheessa, kun me ruvetaan aika varmoja tuon konseptin kanssa, niin me ruvetaan tekemään ensimmäistä kierrosta. Aika useasti me tehdään koeajoja, tehdään ensimmäinen prototyyppi, pistetään se veteen, käydään koeajamassa, saadaan ensimmäiset mittaustulokset ulos, tiedetään minkälaiset kulutukset on, minkälaista vauhtia mennään. Ja sitten me voidaan katsoa siinä pisteessä, että halutaanko me muuttaa jotakin asioita vai mennäänkö me ihan sillä, mitä me saatiin.